Joo, tsekä joo. Se on Ode täällä. Ja nyt mä teen vlogia. En oo tehnyt vlogia sitten nyt 2 vuoteen. Ja tässä vähän materiaalia mun viime vlogista, joten aika hyvin on kuitenkin nyt tässä kehittynyt. Ei oo enää mitään vihreätä taustaa. Mut siis pääaiheena tällä mun videolla on se, että mä en oikein tiedä mitä mun pitäisi nykypäivänä enää tehdä, koska toki ne musiikkijututhan ne on aika helppoa matskua tehdä. Niin saa paljon näyttökertoja, mutta sit niistä tulee copyright claimia ja mun YouTuben rahat, tilasto, saldo näyttää tolta, niin mitä väliä sillä on, niin. Joten musta tuntuu, että mun varmaan pitäisi alkaa tekemään vaan niitä musiikkijuttuja. Mä vaan kopioin jonkun kuuluisan biisin ja suomennan sen, niin priimaa. No niin, ja sit tosiaan myös siitä, että mä kävin tossa Turkissa just niinku viikon olin, et ei tullut koronavirusta. Ei vittu, hän tota saanut sanoa. No, ei tullut sitä tautia. Mut tuli joku toinen. Niin, eli tosiaan halpoilla kaupoilla ostin tämmöset Guccin kengät, maksoi, oliko se nyt 400 €. Ihan aidot, uskon. Se katumyyjä sanoi, että halpa ja siellä se mulle niitä liiroja sanoi, että 400 liiraa on pikku pitu liira oikeesti. Euroja mä sinne annoin, 400 € maksoi nuo kengät. Joo. Tosiaan mä oon leikannut hiukset, en tiedä toi muistaako miltä mun hiukset näytti, koska mä en oo tehnyt tää blogia sisältöä moneen kuukauteen, no en oikeesti tiedä oikeesti vuosiin. Mut siis no, jos niitä ylimääräisiä uutisisältöksiä ei lasketa, ne on nyt vaan semmosia jotain aivan turhia juttuja. Ja toki myös on saanut uuden puhelimen, se on Honor 20 Lite, on tää puhelin. Tällä mä nyt kuvaan. Tää pitäisi olla sitten jotenkin parempi. Toki niinku kameraahan en aio ostaa. En tarvi semmoista. Sit mä ostin uuden laturin, mut mä en tiedä ketä vittua sen pitäisi kiinnostaa, joten tosiaan mä en tiedä mikä näissä päivitysvideoissa on niin ihmeellistä, että näitä pitäisi tehdä, koska mä en omaa puolet varmaan kun videoista pelkästään tämmösiä I'm back-videoita, joten nää menee vähän just siihen, että kerrotaan ihan kaikkia turhaa asioita, mistä ei seuraa mitään. Joo, ja maanantaina mä olin tosiaan sillä Slipknot ja Behemothin keikalla, en tiedä tietääkö kukaan, että se oli maanantaina viime viikolla. Ja tosiaan nyt sitten huomenna kouluun, nyt on huomenna, siis on torstai, joten aika lungia tässä, 3 päivää ylimääräistä lomaa vielä, että aika nice. Ei mulla oikeastaan muuta kerrottavaa sit ollukkaan, että piti nyt vaan joku shitposti taas jälleen kerran upata tänne, että tykätkää videosta ja tilatkaa mun kanava ja laittakaa se kello päälle ja kommentoikaa mun joka videoon jotain, koska mua kiinnostaa se tosi paljon. Oikeesti ei vois vähempää kiinnostaa, miten paljon tilaajia mulla on, koska ei kiinnosta. Ja muuten kun mä saan 500 tilaajaa, niin tosiaan mä teen jonkun arvonnan taas, että varmaan joku, no mitä, 50 VL Growtopias mähän voi arpoa ihan hyvin tosta noin vaan, että muistakaa tilata tää kanava tietenkin, että se on tärkeintä mulle oikeesti, että tilaatte mun kanava ja kommentoitte ja tilaatte ja tykkäätte. Ja mä tsekkaan niitä statseja tosi usein, että niitä mä katon aina, että muistakaa tehdä se. No niin, mut ei mulla enää muuta. Mä menen nyt syömään jotain koiran ruokaa. Moro!